Kiitos oikein paljon ja tervetuloa mukaan biologian viitoskurssille seuraamaan luentoani PCR:stä, geenikoettimista ja geenisiruista. Kurssimme aikaisemmissa vaiheissa olemme jo todenneet, että tumassa on erilaisia työkaluja, jotka osallistuvat DNA:n muokkaamiseen. Erityisen tärkeitä nämä työkalut ovat silloin, kun kromosomeja kopioidaan S-vaiheisista kromosomeista D-vaiheisiksi. Silloin tuo DNA:n kaksoisjuoste avautuu kahdeksi yksijuosteiseksi DNA-molekyyliksi. Ja näissä DNA-molekyyleissä on sitten se hilpeä piirre, että ne ovat vastakkaissuuntaisia. Niin, että jos toisessa DNA-molekyylissä on 3-suunta oikealla ja 5-suunta vasemmalla, niin vastakkaisessa juosteessa suunnat ovat sitten juuri päinvastoin. Tärkein DNA-muokkaamiseen osallistuva proteiini on DNA-polymeraasi, joka lukee aina mallina toimivaa juostetta 3-5-suunnassa ja rakentaa sille nukleotidi kerrallaan, siis emäs emäkseltä vastaparia. Ja DNA-polymeraasi mallia lukee aina 3,5-suuntaan. Niin, että jos ajatellaan nyt, että tässä olisi vaikka tällainen alkuun päässyt DNA:n valmis DNA-kaksoisjuoste, niin tuo punaisella merkitty pampula on nyt se DNA-polymeraasi. Ja se lukee mallina toimivaa juostetta 3,5-suuntaan. Tämä suunta on monella tavalla aika tärkeä. Erityisen tärkeä se on nyt, kun yritämme seuraavaksi ymmärtää niitä tapahtumia, joita koeputkessa sitten tapahtuu, kun geeniteknikot muokkaavat DNAta ihan omiin tarpeisiinsa. Niissäkin hommissa käytetään samoja työkaluja kuin mitä soluissakin. 3,5-suuntahan tarkoitti sitä, että kun meillä on tällainen nukleotidi, niin nukleotidissa on sokeri, fosfaatti ja emäs. Ja se suunta, mihin fosfaatti osoittaa, on sitten aina se 5-suunta. Eli fosfaatti osoittaa 5-suuntaan. Se oli tässä tämmöinen keskeinen asia. Mä laitan tähän nyt vaikka pari tällaista nukleotidia kiinni toisiinsa. Tuossa on aina yksi nukleotidi, tuossa toinen nukleotidi. Ja tässä siis 3-suunta olisi tuolla ja 5-suunta olisi täällä. Ja kun tässä solussa sitten rakennetaan tätä vastaparia, niin siellä fosfaatit osoittavat sitten aina tuonne päinvastaiseen suuntaan. Ja nyt tähän aina pistetään sitten seuraava fosfaatti kiinni tuonne edellisen nukleotidin sokeripäähän. Eli tämä uusi juoste, jota täällä tehdään, niin se sitten kasvaa tietenkin juuri suunnassa, juuri tuonne 3-suuntaan päin. Eli kun mallijuostetta luetaan suunnassa 3,5, eli 5-suuntaan päin, niin tämä toinen juoste puolestaan sitten niin kaiken aikaa tässä valmistuu päinvastaisessa suunnassa. Tuossa nyt oli tuo emäs. Täällä siis olisi 3, täällä ja 5, tuolla. Ja koko ajan edetään tässä juosteessa tuonne päin, koska mallia luetaan pienemmästä numerosta suurempaan päin. Kaikki geenitekniikassa käytettävät työkalut ovat proteiineja. Ja me jo totesimmekin, että tuossa replikaatioharukassa toimii DNA-polymeraasi. Siellä toimii myöskin ligaasi-niminen proteiini, joka pystyy liimaamaan katkenneita DNA-pätkiä toisiinsa. Ja bakteereista on löydetty ligaasin vastavaikuttaja, DNA-leikkaamiseen kykeneviä proteiineja. Näistä käytetään nimitystä restriktioentsyymit. Ne ovat bakteereissa tarkoitettu virusten torjuntaan. Viruksilla kun on sellainen hauska piirre, että ne istuttavat omat geeninsä isäntäsolun sisälle. Ja ilmeisesti bakteereiden evoluution aikana on kehittynyt
menetelmä, jolla ne tunnistavat nuo vieraat DNA-jaksot niille ominaisten tiettyjen emäsjärjestysten perusteella. Ja joihinkin bakteereihin on kehittynyt sitten proteiineja, jotka osaavat leikata irti ne vieraaksi epäilyt pätkät. Näillä restriktioentsyymeillä on todellakin kyky tunnistaa tiettyjä emäsjärjestyksiä. Ja olen tähän valmiiksi kirjoittanut näkyviin 3 tällaista restriktioentsyymeille ominaista emäsjärjestystä. Tässä useimmiten on tuloksena yksijuosteiset pienet pätkät, jotka jäävät tuonne leikkauskohtaan. Tässä esimerkiksi on tällainen restriktioentsyymin tunnistama emäsjärjestys kuin AATT. Ja kummassakin juosteessa esiintyy siis tämä sama emäsjärjestys, mutta vain toistensa peilikuvana. Ja kun restriktioentsyymi katkaisee DNAta tällaiselta kohdalta, niin siihen katkaisun paikkaan todellakin jää tuollainen pieni yksijuosteinen pätkä. Ja sitä kutsutaan nimellä sticky end, eli tahmea pää. Ja se on siinä mielessä tahmea, että jos se nyt joskus myöhemmin sitten kohtaa tällaisen saman restriktioentsyymin katkaiseman DNAan, niin sieltä löytyy tuo vastaava sticky end, AATT. Ja ne pariutuvat toistensa kanssa varsin vaivattomasti. Niissä on vastakkaiset emäsjärjestykset. Tässä vähän alempana on toinen tällainen emäsjärjestys jollekin toiselle restriktioentsyymille ominainen. Siinä lukee AGCT. AGCT. Ne ovat siis toistensa peilikuvia. Jälleen tähän jää tämmöinen sticky end -häntä. Yksijuosteinen tahmea pää, joka mielellään tarttuu kiinni saman emäsjärjestyksen peilikuvaa, jossa sellaisen löytää. Tässä kuvan oikeassa yläreunassa on puolestaan eräs restriktioentsyymin katkaisukohtana suosima emäsjärjestys. Siinä on tällainen GC-kohta, johon jääkin tällainen täysin tylppäpää. Siihen ei muodostu sticky endiä, vaan jää tylppäpää. Eri restriktioentsyymeillä on juuri niille ominainen katkaisukohta, ja näitä restriktioentsyymeitä tunnetaan useita kymmeniä erilaisia, ja niitä saa ostaa pullossa. Todellakin on kehitetty bakteerikantoja, jotka tuottavat ylenmäärin restriktioentsyymeitä niin, että niitä voidaan jopa pullottaa. Ja niiden avulla tämä DNA:n leikkaaminen ja myöskin sitten liimaaminen ja monistaminen onnistuu. Melkein kaikki geenitekniikan menetelmät alkavat siitä, että ollaan tuollaisten restriktioentsyymien avulla irroitettu jostakin eliöstä DNAta, ja sitä DNAta on meillä sitten koeputkessa joku vähäpätöinen pieni näyte. Ja nythän tilanne on sellainen, että täällä koeputkessa olevasta DNAsta pitäisi saada sitten tehtyä kovastikin kopioita. Se onnistuu, jos tuon DNA-näytteen kaveriksi laitetaan tuonne koeputkeen DNA-polymeraaseja. Tässä vaikka nämä punaiset on nyt näitä DNA-polymeraaseja. Vastaavasti sinne pitää laittaa vapaita nukleotideja, joita tietenkin DNA-polymeraasi tarvitsee voidakseen rakentaa DNAta. Tuossa on vaikkapa nukleotideja. Ja kun puhuimme DNA-replikaatiosta, tuli esiin se jännittävä piirre, että jos meillä on tällainen yksijuosteinen DNA-molekyyli, niin tällaiselle DNA-polymeraasi ei pysty tekemään yhtään mitään. Mutta jos tuon molekyylin toisessa päässä, ja nimenomaan sen molekyylin 3 pilkkupäässä, jos siellä on pieni tuollainen kaksijuosteinen aluke, eli primeri, niin sellaista DNA-polymeraasi pystyy käyttämään ikään kuin vauhtiratana ja jatkamaan tuota työtä. Ja senpä takia tällaiseen koeputkeen, jossa geeniteknikko kopioi DNAta, täytyy laittaa myöskin sitten pieniä näitä vauhtiratoja, eli primereita valmiina. Ja soluissahan primerit tehdään RNAsta, mutta DNA-polymeraasille kelpaa aivan yhtä hyvin
DNAstakin valmistetut primerit, olkoon nämä nyt noita pieniä primereita, ja niihin valitaan sellainen emäsjärjestys, että se sopii tämän katkaisukohdan sticky endeissä oleviin emäsjärjestyksiin suunnassa 3,5 pilkku. Niin että jos tässä vaikka olisi 3 pilkku tuolla ja 5 pilkku täällä, tuolla olisi 3 pilkku tuolla ja 5 pilkku täällä, niin silloin sinne primeriksi pitäisi sitten valita noita emäsjärjestyksiä T, T, A, A. Siinä olisi hyvä vauhtirata, jota tuo DNA-polymeraasi pystyisi tuosta eteenpäin sitten jatkamaan. Leikitäänpä, että olisimme irrottaneet jostakin eliöstä tällaisen lyhyen DNA-jakson, jossa olisi nyt kuvassa näkyvä emäsjärjestys. DNAn kopioiminen tapahtuu siten, että tätä näytettä ensin lämmitetään lähes kiehuvan kuumaksi 98 asteeseen. Tässä lämpötilassa DNAn yksöisjuosteet irtautuvat toisistaan. Tämän jälkeen näyte jäähdytetään 45 asteeseen. Tässä lämpötilassa tuonne koeputkeen lisätyt primerit napsahtavat ihan itsestään näiden yksijuosteisten DNA-molekyylien 3 pilkkupäihin. Tämän jälkeen lämpötilaa jälleen nostetaan, mutta kuitenkin portaittain niin, että ensin lämmitetään liuos 75 asteeseen. Silloin DNA-polymeraasit aloittavat oman hommansa. Niille nimittäin tämä 75 astetta on optimilämpötila. Tämä geenitekniikassa käytetty polymeraasi on eristetty Thermus aquaticus-nimisestä kuumissa lähteissä elävästä bakteerista. Ja sepä sitten hienosti nämä kaikki kuumennukset kestää, ja sen optimitoimintalämpötila on 75 astetta. DNA-polymeraasi alkaa lukea tätä mallina olevaa yksöisjuostetta primerin innoittamana suunnassa 3,5 pilkku. Ja kumpaakin mallina toimivaa juostetta se lukee tuossa suunnassa. Ja olen tähän nyt valmiiksi tehnyt tällainen siististi sen emäsjärjestyksen, jonka DNA-polymeraasi tuohon loihtii DNA-pariutumissäännön mukaan. Tuolta se jatkaa primeria ja lukee mallina olevaa juostetta suunnassa 3,5 pilkku. Ja näin on tuosta alkuperäisestä kaksoisjuosteesta syntynyt kaksi täsmälleen alkuperäisen kaltaista uutta kaksoisjuostetta. Seuraavaksi tätä jälleen lämmitetään lähelle kiehumapistettä 98 astetta, ja silloin kumpikin näistä kaksoisjuosteista, jotka tänne oli syntynyt, taas avautuu. Ja kun tämän jälkeen jäähdytetään liuos jälleen tuonne 45 asteeseen, niin primerit, kas kummaa, taas löytävät sieltä omat paikkansa. Laitetaan tuonne tuleva primeri. Nämä primerit on suunnassa 5,3,TTAG. Ja nyt meillä on 4 juostetta primattuina, niin kuin hienosti sanotaan. Ja seuraavaksi sitten DNA-polymeraasit alkavat rakentaa joka ikiselle juosteelle vastaparia, ja minä laitan nyt valmiina tähän näkyviin, että sinne ne tulevat. Nyt meillä on siellä 4 kappaletta alkuperäisen kaltaisia kopioita. No taas tämän jälkeen, kun tätä lämmitetään 98 asteeseen, niin jokainen näistä juosteista avautuu. Sen jälkeen jäädytetään taas 45 asteeseen, ja silloin jokaiseen semmoiseen yksöisjuosteeseen tulee primeri paikalleen. Ja kun sitten taas lämmitetään 75 asteeseen, DNA-polymeraasit rakentavat uudet kopiot, ja silloin meillä on jo 16 uutta kopiota siitä alkuperäisestä. Yksi tällainen kolmivaiheinen lämmitysjäähdytyskierros kestää 2-3 minuuttiin. Ja näin jo yhden kahvitunnin aikana, vaikkapa yhdessä tunnissa, helposti saadaan miljoonia kopioita jostakin alkuperäisestä DNA-näytteestä. Ja nämä on semmoisia vähän munankeittimen tapaisia laitteita tuolla laboratorioissa.
se on todellakin täysin automaattista. Ja tämä on se, mistä kaikki geenitekninen työskentely sitten alkaa. Että täytyy tehdä kopioita siitä halutusta näytteestä, jotta sitten voidaan tyriä. On millä mällätä. Ei tarvitse kauheasti sitten sadatella, jos menee joku pieleen ja kun menee joku pieleen. Tämä menetelmä on hienolta nimeltään Polymerase Chain Reaction, PCR, eli polymeraasiketjureaktio suomennettuna. Genitekniikassa käytetään toisinaan myöskin epäsymmetristä PCR:ää. Ajatellaanpa, että meillä olisi lyhyt emäsjärjestys. Tämä on nyt lyhyt vain sen takia, että se mahtuu tähän kuva-alaan. Ja nyt se restriktioentsyymi, jota olisimme käyttäneet, jättäisi tuonne 3-päähän aina tällaisen emäsjärjestyksen ATGA. Jos käytämme PCR:ää ja kuumennamme tämän 98 asteeseen, niin tästähän tulee nätisti 2 yksijuosteista DNA-jaksoa. Nyt näille yksijuosteille kelvollinen primeri olisi suunnassa 5,3 emäsjärjestykseltään TACT. Ja tätä primeria nyt olisi sitten helppo tuosta DNA-polymeraasin jatkaa. Genitekniikassa käytetään toisinaan myöskin tästä PCR:stä epäsymmetristä muunnelmaa. Ja epäsymmetrinen PCR on menetelmä, jossa toisen juosteen 3-päätä hieman muokataan ennen kuin PCR otetaan käyttöön. Jos ajattelemme, että meillä olisi tässä tällainen kaksoisjuoste, niin voisimme tänne toisen juosteen vastapariksi viritellä tuon sticky endpään edellyttämän emäsjärjestyksen TCAT. Mutta nyt noiden ligaasientsyymien avulla tänne voidaan lisätä myöskin jokin sopiva tämmöinen tylppäpää, joka muuttaakin toisen juosteen 3-pään vähän erilaiseksi. Nyt olemme saaneet aikaiseksi kaksoisjuosteen, jossa ei olekaan symmetriset päät, vaan siellä on toisessa päässä sticky end ATGA, mutta toisessa päässä ei nyt sitten tällaista sticky endia olekaan, vaan tämä jatkuu kaksijuosteisena loppuun saakka ja siellä on erilainen emäsjärjestys suunnassa 3,5. Jos me nyt kuumennamme tämän 98 asteeseen tämän näytteen, niin käy ihan niin kuin tavallisessakin PCR:ssä, että nämä kaksi juostetta irtautuvat toisistaan. Kun seuraavaksi jäähdytämme tämän näytteen 45 asteeseen, niin primerit täällä mukavasti napsattelevat paikalleen, mutta nyt primeri löytääkin emäsparinsa ainoastaan tämän toisen juosteen alusta. Tämä ylempi juoste, tätä ei voida näillä primereilla kopioida. No kun lämpötila nostetaan 75 asteeseen, niin sinnehän ilmaantuu hienosti sitten DNA-polymeraasit hyrräämään, ja ne rakentavat täällä nyt upeasti sitten tälle toiselle juosteelle kopion. Ja tuolla lailla sinne tulee upeasti tämä uusi kopsu. Ja nyt jälleen, kun lämmitetään tätä näytettä 98 asteeseen, niin nämä juosteet irtautuvat toisistaan. Tämä alempi juoste tuonne ja ylempi juoste irtautuu omakseen. Ja kun nyt jäädytetään 45 asteeseen ja siellä on nyt edelleen näitä meidän hienoja TACT-primereitamme, niin nämä löytävät jälleen tässä 45 asteessa oman vastaparinsa tämän toisen juosteen alusta, mutta nyt toi juoste jää taas tonne ihan omana itsenään. Kun nyt lämmitetään liuosta 75 asteeseen, niin jälleen kerran hienosti sieltä lähtee DNA-polymeraasit hyrräämään ja ne rakentavat taas vain tästä alemmasta juosteesta kopion. Ja nyt jälleen, kun me lämmitämme tätä 98 asteeseen, tämä on ihan huimaa tämä, niin nyt meillä on taas yksi uusi kopio tätä toista juostetta.
Ja tämä epäsymmetrinen PCR on myöskin erittäin merkittävä geenitekninen työkalu. Erityisesti silloin, kun DNAta sekvensoidaan, eli yritetään saada selville, mitä tuolla jossakin geenissä ihan oikeasti lukee. Se monesti aloitetaan tällä epäsymmetrisellä PCR:llä sitten se puuhastelu. Tämä on tietenkin hyvin hidasta kopioiminen tällä tavalla, koska se tapahtuu ihan lineaarisesti. Tässä ei tule semmoista eksponentiaalista vauhdin huumaa niin kuin tavallisessa PCR:ssä. Mutta yön yli, kun annetaan raksuttaa tämmöisenkin, niin siinä kuitenkin sitten tulee riittävästi näytettä, millä jälleen voidaan mällätä. Erittäin usein geeniteknisessä tutkimuksessa on tärkeää erotella jossakin näytteessä olevia molekyylejä kokoluokkiin. Kokoluokkiin erottelu tapahtuu elektroforeettisesti. Meillä on joku koeputki, jossa on nyt esimerkiksi vaikkapa eri mittaisia DNA- tai RNA-molekyylejä. Mä voisin tähän nyt pistää, että tässä on tällaisia pieniä DNA-jaksoja ja sitten siellä voi olla tässä näytteessä vähän pitempiä DNA-jaksoja. Yhtä hyvin nämä voi olla vaikka erikokoisia proteiinejakin tai vaikkapa RNAta tai jotakin fosfolipidimolekyylejä. Tuossa on tuollainen kauhea pipetti, johon voidaan sieltä imasta tuollainen pieni näyte. Ja nyt tästä pipetistä sitten tipautetaan pisara elektroforeesiläskille. Elektroforeesiläski on semmoinen suunnilleen sentin paksunen hyytelölevy. Ne on yleensä tämmöisiä A4-paperin kokoisia suurin piirtein pinta-alaltaan valkoista hyytelöä. Ja sitten tarvitaan vaikkapa akku, jossa on plus- ja miinusnapa, tai otetaan sitten suoraan verkosta. Ja muuntajan kautta saadaan mukavasti sitten sopivaa sähkövirtaa. Ja nyt tänne läskin toiseen päähän pistetään piuha tuolta plusnavasta ja vastakkaiseen päähän läskiä, eli elektroforeesihyytelöä, se on tämä virallinen nimi. Laitetaan sitten tuo miinuspiuha, pannaan tuohon vielä miinus ja täällä on tämä plussa. Läskiin viiletään tänne miinuspäähän yleensä pieni tasku. Ja sinne tipautetaan tuolla pipetillä sitten pikkuinen näyte tätä meidän tutkimaamme liuosta. Tossa nyt on vaikka toi pipetti. Ja kun sähkövirta tuolla vallitsee, niin tässä näytteessä olevat molekyylit alkavat siirtyä täällä tämän hyytelön sisällä. Tämän sähkövirran vetäminä täältä miinusnavasta kohti plusnapaa. No tietenkin tämä hyytelö pyrkii hidastamaan niiden kulkua. Ne menevät tuolla hyytelömolekyylisokkelossa nämä eteenpäin. Ja mitä isompia tässä näytteessä olevat molekyylit ovat, sitä hitaammin ne liikkuvat täällä hyytelössä. Sen sijaan hyvin pienet molekyylit menee siellä valtavan nopeasti tämän hyytelön sisällä. Ja jos nyt annetaan taas vaikkapa yön yli jonkun tällaisen molekyylinäytteen olla tällaisessa elektroforeesissa, niin seuraavana päivänä eri kokoluokat näistä molekyyleistä ovat raahautuneet täällä eri kohtiin. Molekyylit on voitu esimerkiksi vaikkapa leimata jollain radioaktiivisella aineella, tai sitten voi olla, että ne molekyylien eri kokoluokat, nämä raidat täältä nähdään vaikkapa ultraviolettivalossa, tai erilaisille aineille herkillä filmeillä. Tämmöinen on siis elektroforeesin perusidea. Geenitekniikan menetelmistä puhuttaessa usein esiintyy käsite geenikoetin. Tämä on sellainen emäsjärjestys, joka on suunniteltu peilikuvaksi jonkun geenin tuottaman lähetti-RNA-molekyylin emäsjärjestykselle. Voi olla, että meillä on vaikkapa jokin yksilön kehitystä ohjaava geeni, josta syntyvä lähetti-RNA olisi emäsjärjestykseltään esimerkiksi vaikkapa tämmöinen UACCGGUUA.
Viruksissa on proteiini nimeltä käänteistranskriptaasi. Ja tämä käänteistranskriptaasi on tarpeen sellaisille viruksille, joiden oma geenistö on RNA-muodossa. Kun tällainen RNA-virus menee johonkin isäntäsoluun, niin sen täytyy kääntää oma geneettinen koodinsa DNA-kielelle, jotta se voi istahtaa isäntäsolun genomin joukkoon. Ja tätä tarkoitusta varten näissä RNA-viruksissa sitten on tällainen proteiini nimeltä käänteistranskriptaasi, joka osaa tehdä tuon kyseisen puuhan. Transkriptiohan on solubiologian peruslauseessa se tapahtuma, jossa tumassa oleva DNA jonkun toimivan geenin kohdalla avautuu ja siitä kyseisestä geenistä tehdään lähetti-RNA-molekyyli. Mä paan tähän nyt vaikka sinisellä, että toi on lähetti-RNA-molekyyli. Tämä vaihe, jossa tehdään lähetti-RNAta, on transkriptio. Ja kun tämä tapahtuma tehdään päinvastaiseen suuntaan, että RNAn perusteella rakennetaankin DNAta, niin se on tietenkin käänteistranskriptio. Ja tämä on siis tämän kyseisen sanan etymologia. Nuo tuollaiset virukset, jotka tätä käänteistranskriptaasia käyttävät, ovat nimeltänsä retroviruksia. Ja tuo AIDS-virus on nyt sitten tämmöinen tyypillinen retrovirus. Sen geenit ovat RNA-muodossa. No, tämä käänteistranskriptaasi on väline, jonka avulla rakennetaan myöskin sitten geenikoettimia. Kurssimme aikaisemmissa vaiheissa oli meillä puhetta siitä, että lähetti-RNA-molekyylejä muokataan tumassa. Ja niiden toiseen päähän tulee aina tuo tuommoinen poly-A-häntä. Ja se antaa nyt mahdollisuuden saalistella sitten noita nimenomaan lähetti-RNA-molekyylejä. Jos rakennamme suodattimen, jossa on nyt tällaisia poly-T-koettimia, niin tällaiseen suodattimeen vaikkapa jonkun kudoksen nukleiinihapponäytteestä tarttuvat ainoastaan lähetti-RNA-molekyylit, koska niissä nyt sitten on noita poly-A-häntiä. Ja tämän perusteella me voidaan mistä tahansa kudosnäytteestä sitten saada tällainen RNA-kielinen geenikirjasto. Nimittäin se kokonais-RNA-näyte voidaan laittaa elektroforeesiin, ja elektroforeesissa ne RNA-molekyylit erottuvat koko luokittain, niin että kun meillä on sitten elektroforeesiläski, jossa on näitä erilaisia RNA-molekyyli kokoluokkia siellä omina raitoinaan, niin tästä voidaan sitten ottaa vaikkapa imupaperille tuollainen kuiva näyte, asettaa tähän päälle imupaperi ja imeä ne raidat siihen paperiin, sen jälkeen paperi kuivataan ja pannaan vaikka pakastimeen säilöön. Ja sitten jos meitä rupeaa kiinnostamaan juuri joku tietty molekyylien kokoluokka, niin me voidaan vaikka siitä imupaperista myöhemmin sitten leikata tuosta pieni näyte lähempään tarkasteluun. Eli tämmöisiä RNA-kielisiä geenikirjastoja voidaan tämmöisellä menetelmällä elektroforeesin avulla perustaa. No, jos me tiedämme esimerkiksi, että vaikkapa tuo kyseinen lähetti-RNA-molekyyli on jokin yksilön kehitystä ohjaava homeobox-geenin tuote, niin me voimme käänteistranskriptaasin avulla taikoa tästä kyseisestä RNA-näytteestä DNA-kopioita. PCR:llä tätä DNAta voidaan monistaa. Epäsymmetrisellä PCR:llä voidaan tehdä siitä jommankumman juosteen mukaisia kopioita. Ja jos ajatellaan, että meillä nyt on sitten joku tommonen vaikkapa dekanterilasi, jossa meillä on näitä kyseisiä DNA-kielisiä emäsjärjestyksiä, niin jos me esimerkiksi vaikkapa mikroskoopin aluslevylle kiinnitämme nyt banaanikärpäsalki on tällainen pitkittäin leikattuna. Tämä on nyt kyllä kauhean iso ollakseen banaanikärpänen. Niin nyt kun noi sattumoisin, noi yksilön kehitystä ohjaavat geenit täällä toimivat vyöhykkeinä. Mä laitan tähän nyt vaikka näitä värejä sillä niin kuin silloin
yksilön kehityksen geneettistä säätelyä kun tutkittiin, niin täällähän näitä nyt on näitä erilaisia homebox-geenejä eri kohdissa alkiota. Jos ajatellaan, että meitä nyt kiinnostaa sitten, että missä kohtaa alkiota se geeni toimii, jonka toisen juosteen emäsjärjestys on tämä, ja jos tämä on taiottu nimenomaan lähetti-RNA-molekyylin perusteella, niin jos se nyt sattuisi olemaan vaikka toi punainen vyöhyke täällä, niin siellähän sitten olisi lähetti-RNA-molekyylejä, joiden emäsjärjestys olisi UACCG. Jos me huljutamme tätä pitkittäin leikattua alkiota täällä meidän liuoksessamme, tässä PCR-liuoksessa, niin nämä tämmöiset emäsjärjestykset tarttuvat siinä alkiossa vain niihin soluihin, joissa on tätä asianomaista lähetti-RNA-molekyyliä. Ja mikäli me ollaan nämä esimerkiksi leimattu jollakin vaikkapa valoa hohtavalla monoklonaalisella vasta-aineella, niin kun viemme sitten tämän meidän hienon näytteemme pimeyteen, niin siellä sitten juuri tämä kyseinen vyöhyke hohtaa kalman kalpeaa valoaan. Eli tämä on tämmöinen yksi tällainen geenikoettimien käyttötapa. Ja tästä kyseisestä menetelmästä nyt nimenomaan, niin tästä käytetään tällaista nimitystä kuin in situ hybridisaatio. Tämä tarkoittaa suomeksi omalle paikalleen yhdistyminen. Ja nimenomaan yksilön kehityksen geneettisessä säätelyssä näiden geenien toimintaperiaatteen jäljille päästiin tällaisen in situ hybridisaation avulla. Tuo menetelmä, jossa jostakin kudosnäytteestä poly-A-häntiä hyväksikäyttäen voidaan eristää kaikki siinä näkyvät lähetti-RNA-molekyylit ja päätellä näin ollen, mitkä geenit siinä toimivat, on nimeltänsä Northern Blotting. Tämä taitaa suomeksi olla jotakin niin kuin pohjoinen klimppiytyminen tai jotakin tämmöistä. Voi olla, että esimerkiksi Northern Blotting-menetelmällä olemme onnistuneet eristämään syöpää sairastavasta, vaikkapa maksasta, siinä olevia lähetti-RNA-molekyylejä. Ja minä laitan tähän nyt näkyviin vain tämmöistä, vaikka tämä on tämmöinen ihan kuvitteellinen emäsjärjestys, että jossain lähetti-RNA-molekyylissä, joka sattuisi nyt olemaan vaikkapa juuri sitten sille syövälle ominaisen geenivirheen tuottamaan lähetti-RNA-molekyyliä, olisi tämmöinen emäsjärjestys kuin AUCG. No tässä näytteessä tietysti on koko joukko kaikkia muitakin lähetti-RNA-molekyylejä. Niitä mä en siihen nyt laita, koska olen tässä selittämässä nimenomaan geenisirujen toimintaperiaatetta. Geenisirut ovat tällaisia pieniä lasilevyjä, joihin on tikattu joitakin aikaisemmin selville saatuja, esimerkiksi vaikka sairauksille ominaisia geenivirheitä niin sanottuina geenikoettimina. Ja näitä geenikoettimia voidaan tehdä jälleen sitten vaikkapa tuon käänteistranskriptaasin avulla lähetti-RNA-molekyyleistä, ja sitten PCR:llä niitä voidaan monistaa. Ja sitten niitä voidaan tikata, painaa geenikirjoittimilla ja tämmöisillä lasilevyillä. Saattaa olla, että esimerkiksi maksassa esiintyvistä syöpämuodoista tiedetään tiettyjä geenimuunnoksia, joita on sitten jollekin tällaiselle syöpägeenisirulle tikattu. Ja täällä saattaisi olla vaikka jotakin, esimerkiksi joku tämmöinen TCCT. Ne on tietysti paljon pitempiä emäsjärjestyksiä oikeasti, mutta mä laitan tähän nyt vaikka näkyviin, että olisi nyt vaikka tämmöisiä vaihtoehtoisia geenivirheitä TAGC, TGGT, TCCT, JNE. Nyt kun meillä on tämmöinen geenisiru, niin me voimme tämän jälleen hienosti sitten dipata potilaalta saatuun lähetti-RNA-näytteeseen. Ja jos nämä lähetti-RNA-molekyylit nyt on leimattu vaikkapa valoa hohtavalla monoklonaalisella vasta-aineella, niin ne tarttuvat tässä lasilevyllä niihin kohtiin, mistä ne löytävät oman emäsjärjestyksensä peilikuvan. Ja AUCG:n peilikuvahan olisi nyt TAGC. Ja näin ollen,
kun me dippaisimme tämän meidän hienon lasilevymme tuossa näytteessä, niin nimenomaan se täplä, se kohta lasilevyllä, johon nämä kyseiset vialliset geenit tarttuisivat, alkaisi tässä lasilevyllä sitten hohtaa. Nykyään erilaisilla automaattisilla lukulaitteilla, tällaisten tehdastuotantona tehtyjen geenisirujen avulla voidaan diagnostisoida hyvinkin tarkasti joitakin syöpätyyppejä. Eikä syöpä tietenkään ole ainoa sairaus, joka johtuu jostain tietyistä geenivirheistä. Oikeasti noissa geenisiruissa näitä tämmöisiä geenikoettimia laitetaan pienille tämmöisille täplämäisille alueille. Ne on niin pieniä, ettei niitä paljalla silmällä sieltä edes näe, mutta sitten mikroskoopin alla automaattiset lukulaitteet voivat sekata, että mitkä täplät täällä oikein loistavat, ja jokaisen tämmöisen täplän kohdalla on sitten aina tiettyä vähän erilaista geenikoetinta. Ja on jopa puhuttu, että lähitulevaisuudessa suorastaan voitaisiin vaikkapa jokaisen ihmisen geenit testata tällä tavalla, vaikkapa verinäytteestä ihan alta aikayksikön, että mihin kaikkiin sairauksiin sieltä nyt sitten alttiutta voisi löytyä.